Johanna Tunturipuron. Ei niin kauhean moni, mutta ei kaikki kuitenkaan. Johanna tulee Helsingistä ja Johanna varmaan... Aamen! Johanna varmaan voi itse sitten esitellä muutamalla sanalla.
sanalla, mitä hän tekee siellä, mutta hän on todella profeetallinen. Voidaan sanoa, että Johanna on Jumalan profeetta Suomen maassa. Ja me oikein nyt niin kuin valmistetaan sydämenne niin, että me otetaan vastaan sitä, mitä Jumala hänen kauttaan meille täällä jakaa. Me siunataan Johannaa ja ihan lyhyesti, tuolla on nuo kirjapöydät. Voitte katsoa niitä sitten ruokatauolla ja siellä on Johannalla kirjapöytä. Hän voi sanoa niistä kirjoista jotain, mitä haluaa. Ja siellä on myöskin sitten Ruuahin kirjapöytä ja LifeNown kirjapöytä. Että käyttäkää hyväksenne ja tutustukaa. Siellä on hyviä tarjouksia myöskin nyt nimenomaan tänään tapahtuman aikana. Ja nyt mä en oikeastaan vie Johannan aikaa enempää, koska mä tiedän, että se on tärkeää, että me kuullaan kaikki se, mitä Herra on hänelle tässä antanut jaettavaksi. Ole hyvä. Halleluja! Come on! Noustaan kaikki seisomaan. Ja palvotaan Jeesusta. Palvotaan vielä enemmän. Koska eikö tää on niinku ylistyskonferenssi ja mä ymmärtän, että Jeesus on meidän keskiössä. Amen! Come on! Kielillä. Come on, anta mennä. Shimio. Arvollinen.
vain yksin hän on arvollinen. Yhdessä vain yksin. Vain yksin hän on arvollinen. Mukaan. Vain yksin hän on arvollinen. Vain Jeesus. Vain yksin hän on arvollinen. Joo. Julistetaan yhdessä. Vain yksin hän on arvollinen. Joo. Vain yksin hän on arvollinen. Vain Jeesus. Vain yksin hän on arvollinen. Joo. Vain yksin hän on arvollinen. Sama meidän ylistyksen. Sama meidän kiitoksen ja voima. Vain hän, Jeesus Kristus, kaikki valtias. Hän on arvollinen. Vain hän on arvollinen. Halleluja. Vain yksin hän on arvollinen. Joo. Vain yksin hän on arvollinen. Jeesus. Vain Jeesus on arvollinen. Vain Jeesus. Vain Jeesus, oot arvollinen, joo. Vain Jeesus, oot arvollinen, joo. Vain yksin Jeesus, oot arvollinen. Vain yksin Jeesus, oot arvollinen, joo. Vain yksin Jeesus, oot arvollinen. Ja vaihdetaan sanaa. Pyhä, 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 pyhä. Kaiken voiman. Vain sinä yksin, Jeesus. Amen. Hän on ihana. Halleluja. Istutaan alas. Jos maltetaan, kuunnella hetki. Kiitos. Valtavaa seuraamista. Upeeta. Halleluja. Kiitos sinua, Jeesus, että pyhäkin vaan virtaa yhä enemmän ja enemmän tässä paikassa. Halleluja. Täyttää meidät kaikki ylitse vuotavasti. Niin, me voidaan vuotaa yli, kun me lähdetään täältä. Halleluja, me voidaan olla niitä rakkauskirjeitä, miksi Jeesus kutsut me ollaan. Me ollaan niitä astioita, jotka on jalossa käytössä. Wow. Halleluja. Tänään nyt tässä päivällä muutama hetki siitä, mitä mä koen. Että mä haluan antaa teille niinku ikään kuin perustuksen sille, mitä mä puhun illalla. Illalla mä julistan sitä, mitä maailmassa on tapahtumassa hengellisesti, missä ollaan menossa. Olen jutellut isojen profeettojen kanssa viime viikkoina, haluan tuoda sitä. Mutta me tarvitaan tähän ensin perustus. Ja se perustus
tulee tässä hetken päästä. Ja kaikki lähtee siitä. Me ollaan ylistyskonferenssissa. Halleluja. Ootte sitten, kysykää Jeesukselle, miltä sun naama näyttää, Jeesus, kun me ollaan ylistyskonferenssissa. Koska Jeesus rakastaa siellä, missä ylistetään, missä rakastetaan, missä ollaan, missä kunnioitetaan, missä sanotaan, että hän on arvollinen. Niin Jeesus riemuitsee, koska hän viihtyy kansansa kiitoksen keskelle. Niin. Mutta nyt on aika, jolloin Jumala tulee uudelleen järjestämään meidän tapamme palvoa. Tulee täysin uudelleen järjestyminen, uudelleen niin kuin vakiinnuttaminen, uudella tavalla, että meidän tapa ylistää ja palvoa. Ihan sama kuin muistatte David. Mitä David teki? Järjesti kokonaan uudestaan. Eikö niin? Hiskia teki vielä paremmin. Lisäsi siihen muutamia juttuja. Alkuseurakunta. Jee. Mitä enemmän vainottiin, sitä enemmän palvottiin. Halleluja. Luther. Laittoi kaljalauluihin jumalalliset sanat. Muutti koko ylistyksen. Wesley, kaveri, se Wesley, John Wesleyn veli, uudisti kokonaan. Nyt ymmärrätte, missä on menossa. Mitä alkaa tapahtua? Helluntaliike tuli uudet laulut. Karismaattinen liike tuli uudet laulut. Tuli Attila Pensakolassa. 14-vuotias tyttö lauloi 5 vuotta joka ilta Come to the Mercy Seat. Rukouspalvelun aikaa. Ihan huikea määrä ihmisiä pelastui. Oli Jesus Movement, Jesus People, muistatte? Mä en muista nyt vuosilukua. Mutta silloin tuli musiikki, joka oli Jesus Rock. Ja kaikki oli ihan, mitä ihmettä. Se aina ravistelee, se aina muuttaa, kun on tulossa uutta. Mutta ystävät, nyt me ollaan sellaisessa ajankohdassa, missä Terhikin jo mainitsi, että uutta on tulossa, uusi aika on tulossa. Itse asiassa uusi aikakausi on alkanut jo. Ja siitä tulee uusi ääni. Siitä tulee uusi soundi. Siitä tulee jotain sellaista, mikä mä vaan odotan aina innolla, että mitä on tapahtumassa. Ja mä siunaan kaikki tällaisia psalmista ja ylistyksen johtajia, koska ne on avainasemassa siinä liikehdinnässä, mikä on tulossa. Bless you. Joo. Koska ne on yksi tärkeimpiä palvelutehtäviä, kun alkaa henkivirtaa enemmän kuin vielä. Koko ajan se virtaa. On psalmisti. Me tarvitaan niitä. Eli profeetallisia ylistyksen johtajia. No ei mennä nyt eteenpäin. Ei mennä sinne asti vielä. Mutta perustuksia. Mitä on palvonta? Mä voin sanoa, että se on kunnioittamista. Ilmestyskirja 4:11 sanoo, sinä meidän Herramme ja Jumalamme olet arvollinen saamaan ylistyksen, kunnian ja voiman. Sillä sinä olet luonut kaiken. Sinun tahdostasi ne ovat olemassa ja ovat luodut. Hän, ylistys lähtee siitä. Palvonta, hän on arvollinen. Me kunnioitetaan, koska hän on arvollinen. Mitä me kunnioitetaan? 1, Jumalan kuningaskuntaa, valtakuntaa, hänen laajuuttaan. Eli Jumalan kaikki valtiutta. 2. Hänen hallintavaltaansa, hänen voimaa hallita, eli kaikkialla läsnäolevuuttaan. 3. Hänen kuninkaallista auktoriteettia, eli kaikki voipaisuuttaan. Hän on siis kaikki. Ja me tiedetään Isä, Jeesus ja Pyhä Henki, se on ykseys. Se on yksi, kun me puhutaan Jumalasta. Me määritellään usein palvonta sen perusteella, kuinka sen me teemme tai ilmaisemme sen. Mutta se ei ole sitä, mitä palvonta todella on. Me saadaan erilaisia ilmaisumuotoja, erilaisia tapoja tuoda sitä esille. Palvonta on suurella rakkaudella kunnioittamista ja antautumista sille, mikä on elämässä tärkeintä ja ylivoimaisinta. Eli palvonta on itse asiassa sun elämän tärkeysjärjestys. Eli mihin sä laitat Jumalan sun tärkeysjärjestyksessä? Palvonta ilmaisee elämäsi tärkeimmän asian,
Eli mikä on tärkeintä sun sydämessä? Sitä sä palvot. Mikä on päällimmäisenä? Sitä sä palvot, mitä sun sydämen kyllyydestä sun suu puhuu. Siellä on palvonta sun elämässä. Ja me kaikki halutaan nojata siihen, mitä Jeesus sanoo. Matteus 22:37. Rakasta Herraa, sinun Jumalaasi, kaikesta sydämestäsi, kaikesta sielustasi ja kaikella ymmärrykselläsi. Tämä on suurin ja ensimmäinen käsky. Ja Markus 12:30 lisää siihen vielä kaikella voimalla. Ensimmäinen käsky on se, milloin suurin vaikutus. Jumalan sydämeen, meidän sydämiin ja niiden ihmisten sydämiin, joita me kohtaamme. Sillä on suurin vaikutus. Ja Jeesus siteraa tässä 5. Mooses 6:5, eli ihan sama, mitä me löydetään Mooseksen kirjoista Jumalan rakastamisesta. Ja mä sanon sulle, ystävät, vie tämä ensimmäinen asia äärimmäisyyteen sun elämässä. Vie se äärimmäisyyteen. Ensimmäinen ja suurin, niin kuin Jumala on sen tarkoittanut. Kunnioita, arvosta. Tämä ei ole mikään tavallinen julistus. Tämä ei ole se, mitä sä oot kuullut 1 000 000 kertaa. Vaan nyt pysähdyt miettimään sitä. Tämä ei ole retorinen kysymys. Ei ylimalkaisesti esitetty. Vaan nyt Jumala haluaa sulle antaa tässä ilmapiirissä syvemmän ymmärryksen kuin koskaan. Rakasta Herraa, sun Jumalaasi. Älä anna minkään tulla siihen väliin. Ei minkään eikä kenenkään. Ei asian idean, ei ihmisen, ei rahan, ei minkään. Älä anna tulla siihen väliin. Kaikki tulee notkistumaan Jeesuksen nimeen. Filippiläis 2:9 sanoo niin, lukekaa sieltä. Mutta nyt Jeesus haluaa löytää vapaaehtoisesti antautuneita. Ihmisiä, jotka vapaaehtoisesti valitsevat rakastaa häntä. Siis vapaaehtoisesti. Hän kutsuu, hän vetää, hän haluaa ihan mieletä. Ja saatanan suunnitelma on just päinvastainen. Pois, kauemmas, kuole, etäänny, häviä. Eiks niin? Mutta mitään ei saa olla sun ja Jumalan, eikä mun ja mun Jumalani välissä. Jeesuksen, Isän, Pyhässä Hengessä. Se on aina ensimmäinen. Se on aina suurin. Ei mitään. Mutta tästä sanankohdasta mä haluan, että Pyhä Henki alkaa avaa teille ikään kuin ilmestyksen omaisesti 4 asiaa. Koska tämä on yliluonnollista. On se ilmestys, että Jumala rakastaa sua. Me ainakin joskus uskotaan se. Ainakin silloin, kun kaikki on hyvin. Tai kun on siunauksen olo. Mutta silläkin hetkellä, kun sä oot kurjist kurjin ja synkist synkin, ja sä halusit mennä tuhkaan ja säkkiä, heittää hanskat tiskiin, hävitä sohvan nurkkaa ja unohtaa kaiken, silloinkin Jumala rakastaa sua. Ja sä et voi tehdä mitään, että Jumala rakastaa sua enemmän. Tai sä et voi tehdä mitään, että Jumala rakastaa sua vähemmän. Jumala jakaa suosiotaan eri tavalla. Mutta rakkaus, se on kaikille sama. Me ollaan Isän poikia ja tyttäriä, kun me ollaan Jumalan kuningaskunnassa. Kun Jeesus on saanut meidät pelastaa. 1 Johannes 4:19 sanoo, me rakastamme, koska hän on ensin rakastanut meitä. Wow. No toinen ilmestys on siitä, että sä saat vastaanottaa Pyhässä Hengessä kyvyn rakastaa takaisin. Roomalais 5:5 sanoo näin. Ajatelkaa,
Jumala on tehnyt tämän aivan mielettömällä tavalla. Ilman Jumalaa me ei voida rakastaa Jumalaa. Eikö niin? Hän haluaa, tuossa sananpaikassa sanotaan, että Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämiimme Pyhän Hengen kautta, joka on meille annettu. Siis, kun meillä on täynnä Pyhää Henkeä, me vuodetaan vaikka yli Pyhää Henkeä, se on vaan siksi, että me rakastetaan häntä. Me voidaan rakastaa, koska Pyhä Henki on meissä. Jumala on meissä. Me saadaan voima rakastaa Jumalaa. Me voidaan sanoa, että mä rakastan Jumalaa sua kaikilla, mitä mulla on. Musta aina kaikki kokoukset olisi hyvä alkaa rukouspalvelulla. Tiedättekö, miksi? Tullaan tuosta ovesta sisään. Täyty Pyhällä Hengellä, täyty Pyhällä Hengellä, täyty Pyhällä Hengellä, täyty Pyhällä Hengellä, täyty Pyhällä Hengellä. Niin aletaan ylistys, niin kaikki on. Jeesus, mä rakastan sun. Kunnes me yleensä, no en puhu tästä konferenssista tämän käytännön syystä, mutta yleensä aina kokouksen lopussa kaikki on ja kuristelee sinne, koska se saarna loppuu. Ja vieläkö ne ottaa näitä seinällä ulos, että on jo neljäs. Niin kuin, koska se rukouspalvelu on. Ja sitten se koko kokous menee ihan hukkaan. Sä vaan oletat, että voi kun ne laulaa ja jotkut tanssii ja hyppii. Miten niillä on noin hauskaa, kun mulla on näin kurjaa. Mistähän se täti taas tänään puhuu, en tiedä. Mutta nyt haluttaisiin rukouspalvelua, että olisi vähän parempi olo. Ymmärrättekö, mä halusin kääntää sen kokonaan nurin päin. Että me tullaan kokouksen, me tullaan yhteen, kun me ollaan täynnä Pyhää Henkeä. Ja sitten kun pyhät on täynnä Pyhää Henkeä, kun ne tulee kokoukseen, niin tiedätte, mitä sitten tapahtuu. Sitten alkaa semmoinen herääminen koko kaupungissa, että me ei ole ennen nähty. Mä en puhu herätyksestä, mä puhun heräämisestä. Okei, eli me saadaan siis Pyhä Henki, jotta me voidaan rakastaa Jumalaa. Ensimmäinen käsky ensimmäiseksi. Pyhässä Hengessä. Ja tiedättekö, mikä on aina aamuisin kaikkein parasta? Jeesus tykkää siitä, että sä sanot, että sä rakastat Jeesusta. Jeesus, sua rakastan Jeesus. Ja päivä heti parempi. Koska Jeesus on, niin, mitä rakkaani. Kolmas asia. Meidän tulisi saada ilmestys siitä, täällä on puhuttu siitä identiteetistä, että me ollaan rakastettuja Jumalan lapsia. Ja meidän identiteetti on Jeesuksessa. Meidän tulisi oppia rakastamaan itseämme, niin kuin Raamattu sanoo, että isä rakastaa meitä. Jopa suomalaiset, ei vaan amerikkalaiset tai eteläamerikkalaiset, vaan suomalaiset. Me, joka laitetaan itsemme aina pois, tai itsemme tonne noin, ja itsemme alas painetaan jonnekin, ja itsemme otat tuo, ja kumminkin ollaan ylpeitä, että miten se tota käyttää. Eikö niin? Meidän tulisi tietää, mitä Jumalan sana sanoo meistä. Että sut on valittu ja asetettu kantaa hyvää hedelmää. Sä voit lapseuden hengessä sanoa, appa isä. Sä oot pää, etkä häntä. Sä oot valo, sä oot suola. Sä oot palvo, joka palvoo hengessä totuudessa. Sä oot kätketty Kristukseen, kaikki valtiaaseen. Ja sä kuulet hänen voittosaatossa, ei kertavoitossa, vaan voittosaatossa. Me tulisi tietää, ketä me ollaan. Ja kun me ruvetaan hyväksyä se, että hei, Raamattu sanoo noin, kuka mä olen, niinpä mä haluan oppia rakastaa itseäni niin kuin Raamattu sanoo, että mun tulisi rakastaa itseäni. Ja kun me rakastetaan itseämme näin, tulee se neljäs asia, kuinka helppoa meillä on silloin rakastaa lähimmäistä. Kaikka niin ihania. Oi, kun oot niin. Mäkin oon ihana. Tekin olette ihania. Me ollaan kaikki ihania Jumalan lapsia. Halleluja. Ja meillähän on delegoinut valla ja voima ristillä. Halleluja. Meille. Ei meille. Meille. Eiks niin? Me ollaan turhaa näin. Mäkin jo usein. Ja tytöt sanoo, että äiti ylöspäin. Joo. Eli silloin, kun me rakastetaan itsemme oikein, niin me rakastetaan sitä toistakin, siis Jumalan rakkaudella. Jos sä häpeät itseäsi,
niin sä rakastat sen häpeän läpi sitä toista. Jos sä vihaat itseäsi, sä rakastat vihan läpi sitä toista. Ja jos sä oot katkeroitunut, sä vaan katkeruuden läpi rakastat sitä toista. Te saatte vähän käsityksen siitä. Joo? Kaikki tärkeä on se, että sä tiedät, kuka sä oot. Ja Jumala on rakastanut sua. Antoi henkensä sinun, että sä voit rakastaa häntä. Halleluja. Tiedättekö, on mahdotonta rakastaa Jeesusta ja samanaikaisesti vihata naapuria. Vaikka se olisi tehnyt mitä. Vaikka se olisi ihan sitruna. Vaikka se olisi just laittanut jonkun julkisen postauksen, että toi on vähän... Mutta jos mä rakastan Jeesusta, niin mä rakastan sitä ihmistä. Ei mun tarvi hyväksyä hänen tekojaan. Eli hänen syntejään. Ei. Vaan että jos mä rakastan Jeesusta, niin mä en voi olla rakastamatta teitä. Eiks niin? Eli ihmiset, jotka rakastaa Jeesusta, ne rakastaa toisiaan. Ja mistä me tunnettiinkaan Jeesuksen opetuslapsiksi? Mikäs se oli? Muistaako kukaan? No niin, keskinäistä rakkausta, ollaan samassa asiassa. Hieno. No mitäs Jumala sitten etsii? Toinen kohta. Jumala etsii palvojia. Johannes 4:23. Tulee aika, ja se on jo nyt, jolloin oikeat rukoilijat palvovat Isää hengessä ja totuudessa. Sellaisia palvojia Isä etsii. Jumala on henki, ja niiden, jotka häntä palvovat, tulee palvoa hengessä ja totuudessa. Ja tietyn tyylisillä lauluilla ja tarpeeksi lyhyesti. Ei siinä sanottu niin. Viisi siitä tyylistä, viisi siitä, millä tavalla me ilmaistaan se. Toinen tanssii, toinen istuu, toinen makaa. Toinen laulaa toisenlaista laulua ja toinen toisenlaista laulua. Vaan hengessä, hengessä. Ja sanassa, Jeesuksessa, totuudessa. Laulujen laulu alku sanoo 1:2. Suudelkoon hän minua suunsa suudelmilla. Parempaa kuin viini on sinun rakkautesi. Siis suudella. Halleluja. Kun me ollaan täytetty hänen hengellään, me ei voida enää olla itsekeskeisiä eikä pelokkaita. Vaan me eletään Jumalan ja muiden ihmisten kanssa rakkaudessa. Proskyneo. Se on hieno sana, alkukielen sana, joka tarkoittaa mennä lähelle. Ja joku sanoo, että suutelu etäisyydelle. Tai joku kääntää sen niin, että ikään kuin koira nuolisi omistajan käsiä. Olla niin lähellä. Olla. Ja ajatellaan, että korkeaveissa sanoo, että sun suudelmat on parempaa kuin mikään. Jeesus, sun suudelmat on parempi kuin mikään. Ja mitä sanoo, mitä se Jeesus, mitä Isä etsi? Niitä, jotka tulee niin lähelle palvomaan hengessä ja totuudessa sille suuteluetäisyydelle. Tämähän on love story. Suuri rakkaustarina. Ja me saadaan olla siinä mukana joka hetki. Palvoa. Läheisyys on rakkautta. Ilman hylkäämisen pelkoa. Me kaikki on koettu sitä. Mutta me saadaan sanoa ei, koska täydellinen rakkaus karkottaa sen. Läheisyys on kahden sydämen lähentymistä. Voi olla ukon kanssa, mutta Jeesuksen kanssa. Okei? Eli hänen ja meidän sydänten lähentymistä niin, että ne alkaa sykkiä yhdessä kuin yksi. Tutum, tutum, tutum. Halleluja. Tämä on ylistä palvontaa. Kolmas asia, mikä palvonta on. Pimeys väistyy. Psalmi 8:3. Lasten ja imeväisten suun kautta. Sinä ilmaisit voimasi vastustajasi tähden vaientaaksi vihollisen ja koston himoisen. Kun me ylistetään, niin meidän suitsutus menee ylös. Meidän ylistys menee ylös, niin tiedättekö, mikä tulee alas? Hengellinen sodankäynti. Miksi?
koska kirkkaus tulee ja syrjäyttää pimeyden. Ah! Ja se ei ole, kuulkaa ystävät, vaan kun me täällä ylistetään keskenämme. Tämä vaikuttaa koko Kouvolaan, koko tälle alueelle. Se sodankäynti on menossa hurjasti tällä hetkellä hengellisissä. Minkä? No sen takia, että me ollaan ylistetty täällä, muun muassa. Ylistys nousee ylös ja sodankäynti tulee alas. Eli kun läsnäolo tulee meidän keskelle, Jumalan kirkkaus, perkele on väistyttävä. Eiks niin? Psalmi 149:6 sanoo, heidän suustaan kuuluu Jumalan ylistys ja heidän kädessään olkoon kaksiteräinen miekka. Yes. Terhi mainitsikin täällä jo uuden laulun. Uusi laulu on tosi voimallinen. Mikä on uusi laulu? Se on hengellinen laulu kolossalaisessa ja efesolaiskirjeessä. Ja se on sellainen laulu, mikä on synnyt Jumalan sydämeltä. Ne sanat on hengessä, ne on profetaaliset sanat, joissa me ollaan tehty melodia sydämessä Jumalalle. Tämä murtaa vanhat rakenteet. Tämä murtaa vanhan toistuvan kiertokulun. Kun me annetaan profeetallisen laulun mennä eteenpäin, ja kun sä lähdet mukaan profeetalliseen lauluun, joka julistaa jotain, murtuu vanhat rakenteet sun elämässä. Murtuu ne, kun sä meet oravan pyörää joissakin asioissa ja sä et pääse ollenkaan eteenpäin. Kun sä julistat uutta laulua, jonka sä oot saanut hengellä, teet melodian sydämessäsi Jumalalle, niin sä pääset ulos siitä kiertokulusta. Koska kirkkaus syrjäyttää sen pimeyden. No, mites mä sellaisen uuden laulun sitten voin laulaa? En mä osaa soittaa, enkä paljon laulaakaan. Jumala antaa sulle jonkun sananpaikan. Sä saat jonkun sananpaikan, ja yleensä tämmönen kannattaa tehdä, kun sun puristaa hirveästi. Kysyt reemapaikan siihen puristukseen, siihen kriisiin, siihen ahdistukseen, mikä sulla on. Tää on nyt ihan kotona tehtävä asia. Kaikki yhdessäkin, mutta kotona. Tää on auttaa sua sun normaalissa elämässä. Sä saat sanapaikan. Sä saat vaikka semmoisen sananpaikan, että kaikki mä voi hänestä, kun hän mua vahvistaa. Niin sä otat sen reema-sanan ja julistat sen auki, niin sä huomaat, että alkaa tapahtua ihmeitä ja ihania asioita siitä, että sä pääset eteenpäin. No miten sä sen laulun teen, jos mä sain ton sananpaikan? No sit vaan sanot, sana sanoo, että tee melodia sydämessä Jumalalle. Kaiken mä voin hänessä, kun hän mua vahvistaa. Ei mennyt ihan nuotilleen, mutta ei se mitään Jeesus tykkää. Kaiken mä voin hänessä, kun hän mua vahvistaa. Kaiken mä voin hänessä, kun hän mua vahvistaa. Ja yhtäkkiä huomaat, että sä oot menossa läpi jostain. Palvonta tekee sen. Uusi laulu tekee sen. Jos sä koet olevas eksyksissä ja sä et tiedä, minne sä menisit, kuinka monella on joskus olla sellainen tunne. Joo, rehellisiä ihmisiä. Niin tiedätkö, mitä alkaa tapahtua? Sun ei kannata poukota tonne ja kokeilla tätä ja mennä tonne ja kokeilla tota. Ja nopeat ihmiset on jo kokeillut 10 paikkaa. Kun hitaammat istuu ja seisoo siinä vielä, että en mä tiedä näin mitään tapahdu. Mun neuvot palvo Herra. Niin hän löytää sut heti. Sä et ole eksyksissä. Vaan hän löytää sut heti. Ja siinä kohdassa, kun sä oot tommosessa kohdassa, niin ei tee kyllä mieli palvoa sielussansa. Mutta taivutetaan silloin. Sielu hengenjohtoon ja sä oot, mä oon rakastettu. Ja silloin mä alan palvoa. Tiettäkö, kurjimmissa hetkissä, kun palvoo, taivas aukeaa. Ja alkaa sataa. Joka ymmärtää. Otetaan ensimmäinen Samuel 16 ja 15. Se puhutaan Saulista. Sauli kun kutsui miehen soittamaan, soita vähän sitä harppua, niin Saulille tuli parempi olo. Mitä siinä tapahtui? Se oli soittaja, joka soitti reemasoittoa, joka soitti, joka palvo Herraa. Mitä tapahtui? Saulille tuli parempi olo. Miksi? Koska kirkkaus tuli ja pimeyden oli väistettävä. Profeetallinen musiikki ylipäätänsä lauluja tai laulematonta tai vain pelkkää instrumentti. Kun sä kuuntelet sitä, niin sä vapaudut monesta asiasta. Mä oon kuullut masentuneiden ihmisen puhuvan, että ainoa paikka, missä voi hengittää ekaksi ennen kuin alkaa parantua ja vapautua, on palvonnan keskellä. Siellä on hyvä olla.
Koska kirkkauteen ei mahu pimeys. Ei mahu ne haasteet. Ei mahu. Silloin kun mulla on haasteita, niin mä en halua mitään muuta olla kuin pääpilvissä. Ymmärrättekö? Koska jos mä tuun alapuolelle, niin mä alkaa puristaa. Jos mä en muista, että mä tuun pääpilviin, mua alkaa ahistaa. Kun mä palvon, niin pimeys väistyy ja kirkkaus tulee. Muistetaan sitten kaverit Paavali ja Siilas vankilassa. Muistatteko tarinaa? Apostolien teot 16:24-25. Keskiyön aikaan Paavali ja Siilas rukoilivat ja palvoivat, lauloivat ylistystä. Ja vangit kuunteli niitä. Mitä sitten tapahtui? Yhtäkkiä, mä rakastan sanaa yhtäkkiä, tuli ankara maanjäristys niin, että vankilan perustukset järkkyivät. Ja samassa aukeni kaikki ovet ja kaikkien kahleet irtosivat. Ihan mieletöntä. Me ei olla tyrmässä. Ja vielä kun ne pantiin tyrmään, ne pantiin vankilan alle, ihan alimpaan kolkkaan. Meillä on pikkujuttuja. On meillä mielenvankiloita, meillä kaikki, mä tiedän. Mutta se, että Jumalan läsnäolo, siellä on, missä palvotaan. Missä on se palvojan sydän. Ja siellä on Jumalan voima. Neljäs asia. Psalmi 22:4. Kuitenkin sinä olet pyhä, sinä asut Israelin ylistyslaulujen keskellä. Mitä tämä tarkoittaa? Me tullaan yhteen, tai sä oot kotona yksin, se palvotaan Jeesusta, niin me kruunataan hänet uudestaan ja uudestaan meidän kiitoksella. Ja miltä Jeesuksen naama silloin näyttää? Eikö niin? Hän riemuitsee. Ja hän on siellä, missä häntä palvotaan, missä häntä ylistetään. Siis hän tulee, istuu valtaistuimelle, meidän keskelle. Ja mitä hän tekee siinä? Mitä tehdään valtaistuimella? Kuningatar Elisabet toinen, onko se se lepotuoli? Ei, mitä hän istuu siihen? Hän hallitsee ja hän antaa julistuksia kansalleen. Samaa tekee Jeesus meidän keskellä. Kun me palvotaan häntä, hän tulee ja puhuu sun elämään. Hän tulee ja puhuu koko seurakunnalle. Hän tulee ja puhuu koko Kouvolalle. Hän tulee ja puhuu koko maalle. Hän tulee ja puhuu kansakuntiin. Kun me ollaan läsnäolossa, Jumalan ääni kuuluu selkeästi ja helposti. Kaikki me kuullaan, koska me ollaan Jeesuksen omia, Jumalan ääni. Jos sä sanoit, että sä et kuule, mä sanon sulle, rakas ystävä, älä usko valheita. Sä kuulet. Ja Jumala tahtoo puhua sun elämään. Halleluja. Me kuullaan paimenen ääni. Ja kun me ollaan, sen takia monesti, ainakin meidän kokouksissa Helsingissä ja niin kuin Kotkat kokoontuu yhteydessäkin, niin kun me palvotaan, niin sen jälkeen ihmiset alkaa vaan profetoida. Mulla on monta kertaa, että 10-15, mun pitää sanoa, hei, ei nyt enempää, otetaan seuraavaan kokoukseen, koska henki alkaa puhua. Ja jokainen voi profetoida. Apostolit 2:17. Kun henki alkaa vuotaa. Viimeisenä päivinä minä vuodatan henkeni kaiken kansan ylle, sanotaan siinä. Ja mitä alkaa tapahtua, kun henki vuotaa? Kaikki profetoi. Toiset näkyy näki ja toiset näkee unia, toiset näkee kuvia. Kaikki profetoi. Siispä kun henki vuotaa, niin aletaan julistaa, mitä henki sanoo. Koska mikä on sen parempaa, kuin elää Jumalan reema hetkessä? Vai haluatteko te viikon vanhaa kaurapuuroa? Ei, me halutaan tuoretta leipää, tuoretta puuroa, joka päivä, joka hetki, joka kokous. Ja mun mielestä Jumala haluaa antaa meille ilmoituksen tänään tässä, sulle, sinne, joka paikka. Eikä se, että me katsotaan, että mitähän se puhuu mulle vuonna 85. Vanhoja profetiot on hyvä peilata ja katsoa, mitä on tapahtunut. Mutta Jumala antaa koko ajan uutta. Koko ajan uutta. Kaikki voi profetoida. Laita epäusko pois. Sä oot vaan rakastettu ja sä voit profetoida. Kaikki, jopa ukko, voi profetoida. Jopa hän. Niin. Ja. Kaikki. Jokainen meistä voi profetoida, kun me kuullaan Jumalan ääni. Eikö se ole ihan mieletöntä? Ja yksi asia, jos me odotetaan heräämistä. Tämän kansan heräämistä. Niin yksi on se, että nostetaan palvonta sille paikalle, millä se kuuluu. Annetaan sille tilaa.
palvotaan yhdessä. Annetaan läsnäolon tulla. Eikä kritisoida, että onko rummu kova vai sähkövalot liikaa vai tuleeko höyrykone jostain vai mikä on. Annetaan se tulla niin kuin hän tahtoo, että se tulee. Eikö niin? Ja toinen on se, että me kuullaan Jumalan ääni ja profetoidaan. Profetoidaan rakkaudessa uuden luomuksen profetioita. Meidän pyhän hengen temppelin profetit, ja ne ei tee mitään muuta kuin rakastaa, nostaa, varustaa ja vahvistaa. Tuomioprofetiat ei ole Jumalasta. Ei oteta niitä. Jos joku puhuu tuomio meidän kansalle, niin mä olen seuraava. En mä tietysti näin tee, koska en mä kuule sitä, mutta jos olisi. Ei ole tuomiota enää. Jos venäläiset tulee, niin sitten siellä jossain välissä on todistus Jeesuksesta. Eikö niin? Koska ainoastaan, aina profetias on todistus Jeesuksesta. Kaikki on puhunut, että venäläiset tulee. Mä uskon, että ne tulee. Mutta on juutalaiset, jotka tulee. Siinä on pieni käsitysero vaan ihmisille tullut. Ja siinä on tullut se pelon pikku peijakas sinne väliin. Että halutaan pelotella Suomen kansaa. Jos ne halusi tulla, ne olisi tullut jo. Ja jos ne niin kuin... Mutta mä uskon se, mitä tulee. Tulee juutalaiset. Ja me saadaan jakaa niille Jumalan rakkautta. Ja me saadaan tuoda niille Jeshua. Ja me saadaan lähettää ne omaan maahan. Halleluja! Eikö se ole mieletöntä? Yksi upea saarnamies kerran sanoi, että mikä on tapa voittaa juutalaiset Jeesukselle. Mä sanon sen teillekin ja kaikille eetteriin. Tehdään juutalaiset mustasukkaiseksi pyhästä hengestä. Eli ollaan täynnä henkeä. Ja kun me kohdataan juutalaiset, niin ne huomaa, toi on se, mitä meille on luvattu. Miten ne on pakanoilla? Ja sitten me voidaan sanoa, että sä voit saada tän. No miten? Jeesus on tie, totuus ja elämä. Te ymmärsitte pointin. No sitten otetaan viides kohta. Puhutaan Elisasta. Mä yritän olla nopsa. Ja harpun soittajasta. Joissakin käännöksissä on kanteleen soittaja, mutta eihän kannelta ole siellä Israelissa, vaan siellä on harppuja. Suomalainen käännös on kannel, mutta harppuhan se on oikein. Toinen kuningasten kirja 3:15 sanoo näin. Tuokaa minulle nyt soittaja. Kun soittaja soitti, Herran käsi laskeutui Elisan päälle. Ja tämä oli sellainen tilanne, missä Elisaa ei pätkääkään huvittanut profetoida. Ei kiinnostanut. Onko se jollain sellaista tuttua, että ei? Mutta sitten kun se voideltu soittaja tuli ja se soitti hengessä, niin mitä alkoi tapahtua Elisassa? Herran sano tuli hänelle ja sieltä tuli pitkä, vahva ja paksu profetia, vaikkei häntä huvittanut ensin profetoida. Ymmärrätte pointin? Kun on oikein paha tilanne kotona ja sä et tiedä, mitä sä tekisit ja sä et kuule Jumalan ääntä, laita sohvalle pötkölle ja laita ylistysmusiikki päälle ja sano, tässä mä oon Herra, puhu mulle. Tiedättekö miksi? Me ollaan joku oikea aivopuolisko ihmisiä tai me ollaan vasen aivopuolisko ihmisiä. Oikealla aivopuoliskolla on taiteet, luovuus, mielikuvitus, intuitio, sisäinen näkeminen, musiikki, heittäytyminen ja 3D-muodot. Eli hyvin visuaalista, taiteellista, sellaista. No entäs siellä toisella puolella, vasemmalla puolella, joka on vähän kauempana minusta? Joo. Se on analyyttinen ajattelu, logiikka, kielet, perustelut, luonnontiede, matematiikka, kirjoittaminen, numeroinen lahjakkuus ja niin edespäin. Okei. Okay. No nyt tämä oikeanpuolivainen, joka on taiteellinen ja luova, on yleensä semmoinen ihminen, joka pystyy näkemään hengessä. Yleensä tämmöinen näkee unia tai tämmöinen näkee näkyjä. Pääasia. Ja sitten jos sä oot vasen aivopuolisko ihminen, eli sä oot älykkö, hyvin lahjakas älyllisesti, lääkäri, tutkija, whatever, niin se on yleensä sellainen, joka saa sanoja Jumalalta. Sä alkaa pulppua sanat, tai sitten sä alat nähdä Raamatussa tietyn jakeen ja se tulee boldilla sua päin. Ja sä huomaat, että nyt Jumala puhuu. Mutta mikä tässä on kaikki mukavinta on se, että kun meillä on se oikea aivopuolisko, niin siellä on musiikki ja heittäytyminen ja luovuus. Niin tiedättekö, mitä tapahtuu jopa sen älykön päässä tai sen sielumaailmassa on se, kun se musiikki tulee,
Se aktivoi sitä oikeaa puolta, se aktivoi sitä luovuutta, se aktivoi sitä heittäytymistä. Ja se huomaa, että ooo, mulle tuli Herran sana. Se musiikki tekee huikeita asioita, kun se on voideltu Jumalan antamaa musiikkia. Kannattaa kokeilla, eikö niin? Okei, mulla on vielä yksi juttu. Kuudes kohta. Daavidin sortuneen majan jälleenrakentaminen. Apostolit 5:16. Tässä Jaakob muistuttaa Aamoksen profetiasta. Sen jälkeen minä palaan ja rakennan jälleen Daavidin sortuneen majan. Raunioista minä sen rakennan ja pystytän sen uudelleen, että jäljelle jääneet ihmiset etsisivät Herraa. Myös kaikki pakanat, jotka on otettu minun nimiini, näin sanoo Herra, joka tekee kaiken tämän, mikä on ollut tunnettua jo ajoista asti. Daavid oli mieletön. Se uudisti siinä ajassa, missä me nyt ollaan. Aivan rakensi jälleen, muokkasi uudelleen palvonnan. Ihan mieletöntä. Daavid näki uuteen liittoon. Se oli jo niin uuden liiton ihmisiä. Että se näki, mitä se näki? Se mahdollisti, että kaikki pääsee Jumalan läsnäoloon. Hänen telttamajaansa. Niin kuin me päästään Jeesuksen veren kautta pyhässä hengessä. Hän mahdollisti sen kaikille. Sitä ennen se ei ollut mahdollista, eikä sen jälkeen. Vain nuo muutama vuosikymmen oli se, että kaikki pääsi Jumalan läsnäoloon. Sanotaan ensimmäinen Samuel 13:14. Herra oli etsinyt itselleen mielensä mukaisen miehen, eli Daavidin. Ja se antoi tälle Daavidille palvonnan mestarisuunnitelman. Palvonnan, joka on Herran, on hänen mielensä mukaista. Mitä siellä oli? Tämä kuulostaa hyvältä. Se oli 4000 kokoaikaista palkattua muusikkoa. Siellä oli 4000 palkattua kokoaikaista portinvartijaa, eli mahdollistajaa kaikelle tälle. Halleluja. Ja siellä oli 288 profeetallista esilaulajaa. Jes, mä haluun tätä. Ja jos tästäkin on vielä tulos lisää ja bonusta, niin sitä. Vau, wow, mitä oli. Daavid käski Jumalan ihmisiä kunnioittamaan ja palvomaan taivaallista järjestystä, jonka Daavid oli saanut ilmestyksenä Jumalalta. Ja Daavidista lähtien, kun katsotte vanhan testamentin kirjoituksia ja kuninkaita, ne kuninkaat, joissa sanotaan, että hän teki temppelipalveluksen Daavidin mallin mukaan, ne kuninkaat oli menestyksekkäitä. Ja jos ei siellä tätä sanota, niin me huomataan, että toiset oli, ei ollut niin hyviä. Eli siinä on joku pointti tällä 24:7. Sama kuin on ilmestyskirja 4:5, joita sä voit lukea taukoamatta yötä päivää. Jatkuvaa, musiikillista, yhteyteen perustuvaa, jumalakeskeistä. Se on isän sydämellä. Daavid oli 37-vuotiaana ensimmäinen, joka asetti 24:7 palvonnan ja rukouksen. Ja jokainen pääsi osallistumaan, olemaan Jumalan läsnäolossa. Daavid näki uuteen liittoon. No mitä tämä on sulle tässä hetkessä? Tämä puhuu meidän sydämen asenteesta. Että se ensimmäinen asia on ensimmäisenä ja suurimmana meidän sydämessä. Että mun ja Jumalan välissä ei ole mitään. Me olemme yhtä. Jeesus on minussa, minä olen Jeesuksessa ja meidät on yhdessä Jeesuksen kanssa kätketty kaikki valtiaseen, näin sanoo sana. Mutta tässä jakeessa on jotain muutakin mielenkiintoista. Kuinka monella on ystäviä, sukulaisia, läheisiä, jonka puolesta sä rukoilet lähes päivittäin, että he pelastuisivat. Okei, no silloin tämä jae on sulle. Koska tässä sanotaan, että raunioista minä sen jälleen rakennan ja pystytän sen uudelleen, minne sun sydämeen, sun sisimpään, mitä varten, että jäljelle jääneet ihmiset etsisivät Herraa. Eli tämä on ne porukat, ne jäljelle jääneet, jotka ei ole vielä valinnut Jeesusta. Ja joka kerta, kun me palvotaan, joka kerta, kun sä palvot,
niin tiedättekö, mitä tapahtuu hengessä? Jumalan vaan rakkaus alkaa vetää niitä ihmisiä lähemmäs pelastusta. Joka kerta, kun sä palvot. Näin tapahtuu hengessä. Ei sun tarvitse olla polvirukouksessa eikä paastossa näiden ihmisten takia. Se on hyvä, jos olet, mutta se tapahtuu silloin, kun sä palvot. Silloin, kun se Daavidin kaltainen asenne, se Jumalan sydän, se ensimmäinen suurin on sun sydämessä. Se vaan hengessä tämän sanan mukaan, ne vaan vedetään ja ne vaan lähestyy koko ajan pelastusta. Ja jonain päivänä se pulpahtaa, se tuli ja hän pelastui. Tämä on totta, kokeile, se kannattaa. Mä kerran opetin tästä hirveän kauan aikaa sitten. Sitten siellä oli yksi semmoinen täti. Onko sun näyttöä? Mä olin hetkessä, mitä mä? Mähän saarnaan, ei sovi kysellä tai huudella. Näin mä ajattelin. Sitten kysyin, anteeksi, niin kuin mitä mä en kuulu. Onko sun näyttöä, että toi pitää paikkansa? Sitten mä olin äkkiä, pika apu, joo herraa huutaa hänäpäivänä. Hän kuulee äänen. Ja mä tajusin. Mä sanoin sille rouvalle koko seuraa, on mun näyttöä. Mä olin, ennen kuin lapset oli edes syntynyt, mä olin meidän perheestä ensimmäinen, joka tuli uskoon. Ja mä voin sanoa, nyt minä ja mun perhekuntani, meitä on kaiken kaikkiaan 6, palvellaan kaikki elävää Jumalaa. Koska mä olin eka, ja kun mä oon muusikko, mä oon viulisti, niin ainahan kaikki viulistit pannaan heti ylistysryhmään, eikö niin? Oli niiden paikka siellä tai ei. No mä olin joka tapauksessa aina siellä. Ja mä rakastin palvontaa. Mä rakastin olla siinä läsnäolossa. Mä muistan, kun mä olin eka kerran seurakunnassa ja mä olin sen ylistämässä. Niin mä olin näin, kun kaikki teetään Junnu Aaltosen. Mä aina odotin, että sit kun Junnu alkaa soittaa, sit tulee Pyhä Henki. Mä otin aina semmoinen asen oikein, no nyt. Totta kai se Pyhä Henki oli siellä, mutta mä tunnistin profetallisen voitelun, joka ruokki mua jo silloin. Ja mun lapset kasvoi siihen. Ne kasvoi siihen kiinni. Kaikki tietää, mitä Sanni tekee, mitä Elsi ja Ida tekee. Ylistyksen johtajia, taidemaaleita, tanssijoita, whatever. Rakentaa meidän kanssa ilmestysmaja Helsinkiä. Niin. Mä sanoin, että mulla on näyttöä. Mun äiti ja isäkin on kuolleita, mutta ne on taivas. Mulla on näyttöä. Vaikka äidin kanssa kiisteltiin viimeiseen asti, että tarvitaanko Pyhää Henkeä vai ei. Tiedätkö, mikä on kaikista ärsyttävin tuollaisista ihmisistä, jotka kuolee? Juttelin äidin kanssa edellisenä iltana, ennen kuin hän nostetti kirkkauteen. Hän oli nähnyt unia, hän tiesi, että hän lähtee kohta. Isä oli mennyt jo 5 vuotta aikaisemmin. Ja oli nähnyt unia, kaikki niin kuin näin. Ja viimeisenä iltana se opetteli skypen käyttöä, 80 jotain. Ja viimeisenä iltana vielä hän sanoi, että eihän tarvitse Pyhää Henkeä, Jumalan rakkaus. Mä sanoin, kun Pyhä Henki avaa sanaa, eihän tarvitse Jumalan rakkaus. Mä sanoin, Jumalan rakkaus, mutta se auttaa meitä. No eihän mä pystyisi pyhässä hengessä rukoilemaan, kun eihän mä voi rukoillakaan, kun 2 minuuttia, niin sitten mun ajatus menee heti toiseen, sitten mä mietin sitä naapuritädin jalkaa, ja sitten se menee Annitädin syöpään ja niin edespäin. Mä sanoin, no Pyhä Henkihän se on. Ymmärrät sä, että sussa on Pyhä Henki, mutta niin, ei tullut mitään. Jumalan rakkaus ja Jeesus on pelastanut, mutta en minä sitä Pyhällä Henkeä tee mitään. Luterilainen, perususkova, luki Raamatun läpi isän kanssa monta kertaa näin, okei. Okay. Mä tiedän, että hän on pelastunut, vaikka ei puhunutkaan kielillä. Mutta sillä hetkellä, kun äiti kuoli niin kuin seisoviltaan, voileipää tehdessä, puoleen väliin oli voideltu ja sitten kops. Kivuton, kaikki aorta repesi. Ja sillä sekunnilla se tiesi enemmän Pyhästä Hengestä kuin minä. Ymmärrättekö, kun niin kuin, tämän takia mä sanon, että se on ärsyttävää, kun ne kuolee, jos ne tietää heti kaiken. Ja me täällä tutkitaan alkukielen ja painetaan sitten tätä ja vedetään kirkkautta alas ja syntiä pois. Vapautuspalvelua ja hyytymistä. Mä rakastan mun äiti ja isä ja musta on upea, että ne on siellä. Mutta ymmärrätte, mä en loukkaa nyt ketään. Mä vaan sanon, että se on vaan totta. Että he tietää sit paljon enemmän siinä hetkessä. Kun mä oon 25 vuotta, kun mä oon tutkinut Jumalan sanaa, tiedän. Ja. No nyt ihan viimeksi, mä lopetan ihan just. Moni kysyy aina näin, että miksi tästä palvonnasta ja ylistyksestä on niin vähän Uudessa testamentissa?
Onhan siellä sitä, laulakaa keskenään psalmin kiitosvirsien hengellisen laulun ja sitten koko ilmestyskirja, missä nähdään, näytetään taivaallinen ylistys. Mutta tietenkin varmaan moni tietää, että miksi? Jumala valmisti 4000 vuotta omaa kansaansa, että voi laittaa siihen Jeesuksen. Eikö hän opettanut heitä ylistämään? Tämä kansa osasi ylistää. Siksi ei Paavalinkaan tarvinnut enää kauheasti opettaa. Nosta kädet halal, halleluja, shamah, barak. Niin kuin. Vaan ne tiesi, se oli niiden äidin maidossa, noiden DNAs. Miksi sit opettaisi näin mielletään asiaa uudestaan, jos se oli koko vanha liitto oli sitä, että Jumala opetti kansaa palvomaan. Amen. Ja amen. Isä, me kiitetään sun hyvyydestä. Me kiitetään sun hyvyydestä. Ja isä, mä rukoilen pyhässä hengessä sitä, jos ei kukaan muuta muista tästä tämän tätin höpötyksestä, isä, niin sen, että Jeesus, sä olet ensimmäinen ja suurin meidän elämässä. Sä olit ja sä olet ja sä tuut olemaan aina. Ensimmäisellä paikalla, suurimmalla paikalla, tärkeimmällä paikalla. Eikä mikään voi olla meidän välissä. Jeesus sun nimessä. Amen. Ihanaa, oli todella hyvä. Nyt meillä on tunnin